Hei, on sulla aikaa hetki? Joo, tupaa sisään. Hyvä. Tosi kiva. Hei, oota, mulla on aina aikaa sulle. Ovi on aina auki, tervetuloa vaan. Oota, mä laitan tän sähköpostiin tästä menemään, koska tää on tosi kiireinen juttu ja just sain tän ja tää pitää hoitaa menemään tosta noin. Joo. Okei, nyt se on. Joo, mikäs sulla? Kato, kun nyt tää tarjous pitäisi lähteä, mutta deadline on tänään, mutta mä en voi laittaa, kun ei mun valtuudet riitä. Mä tarvin tähän nyt sun kuittauksen avun, että voidaanko me tehdä tämmönen tarjous tänne. Okei. Ja mä saan tän sitten eteenpäin. Voiko sä katsoa tätä? Joo, totta kai. Eli? Ai, oota kuule hetki. Mun täytyy pakko vastata. Ai joo. Terve. Ai.